Tossa. Come on! Noniin, otatko sä pora? Hipi. Aina tarvitaan riipas apumies, se on ihan totta. Kuka muu ottais nää porat täältä pois? Tätä ei varmaan tarvitse. Oliko se meidän ruumissa? Mikä? Se oli ruumi? Mä en tiedä, se oli suuri. Ei se oo täällä hyllyllä. Mä laitan näihin tukia näihin väleihin vielä Täällä on ainakin yksi. Joo, lapseta. Menehän siinä jo. Ai mun mä tarvitsen sen ruumiväntinen. Tossa on se. Ja. Kohta katsotaan miten kukat pysyy tuolla. Häh? Jei! Se on siinä. Aika tiukka kyllä. Kyllä mä veikkaan, että ne pysyy. Eikä mulla oo niinku toi yksi painaa ihan helvetisti. Mutta ei semmosia niin painavia kannata väkisellä laittaa. Mut se voi jättää tuohon. Niin. Tää on ainoa mikä painaa vitusta. Joo, anna sen olla, älä tuon Nää on sitä. ihan tämmösiä köykäisiä. Joo. Koska niin kannattaa sit sun nostaa Katso sä niinku telkkaria. Katso sä kattoo telkkaria. Mitä sä katot? Katotko sä kelloa? Katotko sä paljon kelloa? Testaa et kestää. Meet roikkumaan. Meet roikkumaan. Ei roikkumaan. Mä laitan tästä vielä muutaman molempia tästä. Ja siellä oli... saadaan kukat tonne. Me laitetaan siihen itse silloin näin. Siinä on noin mustat ruuvit, kato ne tulee niihin hyllyihin. Mä laitoin jo noin toisesta melkein roskiin. No niin, älä aina heitä kaikkea roskiin. Roskiin kaikki. Heitä. Mä luulin, että nää on niinku niitten joku kiinnitysruuvit. Mä olin aika heikon näköinen. Mikä? Heikon näköiset kiinnitysruuvit.